Toinen Ari Pajavaara. Kolmas Petri Kosonen. Neljäs Tapio Marttila. Viides Toni Silvo. Lasse Rantanen. Toinen Sami Tappan. Ja Lasse Rantanen oli tietenkin ykkönen. Kolmas Jari Nurminen. Neljäs Mikko Aaltonen. Ja pyörävarnapena. Viides Marko Partanen. Ja samahan miehiä. Kuudes Tiit Vares. Etkä sit kun lähdet vieläkään pois tänne. Kolmas Pasi Takalo, Kari Malm. Hurraa! Tuohon varmaan. Sitten mennään SV2-luokkaan. Toivotaan, että siellä tulee sitten enemminkin jatkossa ja ei nyt oli jotain esteitä kuitenkin niitä 2 palkittavaa ja päivän voittaja Tonni Järvinen, Harri Koivuluoto. Ja toisena Tommi Mäkelä, Sauli Hietaa. Aleksi välillä jatkamaan. Sä kuuntelet vaan. Sit sä aloit kirjoittaa mun työtutistuksen. Heikko, en suosittele mihinkään. Täällä on E-luokka ja sitten on erikoispalkintoja. Ne erikoispalkinnot on taas semmosia hieman yllätyksellisiä. Siirrytäänpä nyt sitten E-luokkaan. No sehän on siinä. Ja päivän voittaja Jari Nurminen. Toinen Ari Koivunen. Ensimmäisessä eräs vähän nurin ja toisessa eräs voittoja. Ja kolmas Jarkko Tallqvist.
Se Jarkko ajoi piikkisellä tutumilla. Kova suoritus onneksi ollut. 4. Jesse Sanden. 5. Risto Liimatainen. Oli hieno suoritusta sinulla. 6. Mika-Petteri Pio. 7. Tapio Marttila. 8. Jarmo Vehmas. 9. Marko Pio. 10. Antti Hyökki. 11. Viime vuonna oli ne päivän kipinä palkinnot, niin niitä nyt ei ollut. Tehtiin tähän kilpailuun pikkainen muutoskin. Tehtiin tämmönen kuin päivän tähtisuorituksia. Lähdetään tuosta ehkä nyt on, kaikkihan te olette tähtiä, mutta annetaan nyt sit rajallinen määrä. Katsotaan sit taas seuraava jotain uutta. On Pertti Kasper paikalla? Joo, Pertti. Meidän nuorin osa on 18. Sitten nää juniori. Jere Pio. 14 vuotta. Ja Teemu Salonen löytyykö? No miesä. Sieltä tulee. Voi olla se. Ja sit Sit annetaan naisille vielä tiedossa mukaan. Tuire Aho. Tuire Aho. Ja osaatko sanoa lausu oikein? Esme Ranla Westerinen. Saatiinko se kuva? Tuo leikki tänne Norjassa. Noin. Noin. Hyvä. Noin. Tänne on Kare ja Thompsoni paikalla vielä. Kansainvälistä väriä. Enkä voi tätä tehdä. Onks Thompsoni? Ei oo paikalla. Näksä nimissä, joo. Kerro terveisiä.
naiset tänne, Solveig, ja voit ottaa miehes mukaan tällä kertaa. Nyt mä en saa vielä. Noin. Ja noin. Ja suomiksi. Onko Arto Koivula paikalla vielä? Vai lähti kouluun? Arto! On matkalla taas. Aleni Jone paikalla. Jone on varmaan tuolla jossain kuormutin kanssa. Hei, otetaan Jorma Kanerva. Jorma Kanerva. Tää tulee. Jorma tuli taas mukaan. Ja tää nyt pikku vinkki, et vois paistaa huskarna tai suola, niin se on vähän varautua. Tässä on numero ja meidän kanssa saatu. Tää on nyt tämmönen päivän erikoispalvelu. Älä tiputa varpaille, koska et saa varpaa pystyä. Hei, sittenhän mä unohdin. Uires jätti tänne kalenteriin ja kalenteri 2015 ja pyydettiin jakamaan, ei tulkaa ottamaan täältä kukaan haluaa kaikille, niin niitä protesteja ei oteta vastaan siitä. Ja sit hei, Laaksosen Martti ei ollut paikalla, mutta Jorma Kakko, tää on näitä vanhoja palkintoja, jos mä saan näitä eroa. Onks Kuisman Risto paikalla vielä? Onks Risto Kuisma? Ja seuraavaan. Kiitos. Kilpailu meni sillä tavalla ihan hyvin. En tiedä, että olisi mitään loukkaantumisia ollut. Vammat on ollut varmaan sit henkisellä puolella. Ja turvallista kotimatkaa ja Sipossa nähdään.